Tervetuloa kameralamran. Tänään puhutaan linssien polttoväleistä. Ja sä saatoit ehkä mun edellisessä videossa, tai oot saattanut muuta vaan huomata, että kaikissa kameralinsseissä on jonkinnäköinen pituus merkitty siihen kylkeen tai nimeen, ja se pituus merkitään millimetreissä. No, mitä se sitten oikeasti tarkoittaa se polttoväli? No, linssin pituus, eli polttoväli tarkoittaa sitä, kuinka laaja näkökenttä sillä linssillä on. Lyhyempi polttoväli tarkoittaa laajempaa kuvaa, ja sitten taas pidempi polttoväli tarkoittaa kapeampaa kuvaa. Tälleen käytännössä se tarkoittaa, että pidemmällä polttovälillä näkee kauemmas, eli se on niin kuin zoomaantuneempi. Tarkoittaako tämä sitten sitä, että pidemmällä linssillä saa saman kuvan kauempaa, mitä laajemmalla linssillä saa lähempää? Ei varsinaisesti, koska polttovälillä on myös semmoinen ominaisuus kuin kompressio. Jos meillä nyt on kaksi linssiä, missä on eri polttoväli, sä otat sen laajemman linssin ja otat sillä kuvan kohteesta, jonka takana on tausta. Sitten sä otat sen pidemmän linssin, menet kauemmas, asetat sen kohteen siihen kuvaan täsmälleen samalla tavalla ja se tausta näyttää aivan erilaiselta, koska se tausta on kompressoituneempi. Lyhyemmän polttovälin omaava linssi, eli laajempi linssi, taas näkee enemmän kerralla ja antaa laajemman tilan tunteen. Ja vaikka mä aikaisemmin sanoin näin, zoomaantuneempi, niin ei saa sekoittaa pitkän polttovälin linssiä zoomilinssiin, koska zoomilinssi nimenomaan tarkoittaa linssiä, jossa on muuttuva polttoväli. Esimerkiksi tämä kittilinssi, jonka polttoväli on 15-45 milliä, tämä on zoomilinssi. On olemassa pidemmän polttovälin linssejä, jotka ei zoomaa, ja on olemassa tosi laajoja linssejä, jotka zoomaa. Näitä äsken mainittuja ei-zoomaavia linssejä kutsutaan prime-linsseiksi. Sitten taas niitä pitkän polttovälin linssejä kutsutaan telefotolinsseiksi. Niihin yleensä lasketaan yli 85 millin linssit. Alle 30 millin taas on laajakuva ja kaikki siitä väliltä on niin sanottu standardei, eli vakiopituuksia. Niitä kutsutaan standardeiksi, koska ne kaikista lähimmiten kuvaa maailmaa siten, miten ihmisen silmät näkee. On toki olemassa zoomilinssejä, mitkä kattaa tosi ison alueen, kuten 18-200 milliä tai jopa 18-400 milliä. Näitä kutsutaan superzoomeiksi. No sä saatat ajatella, että tietenkin zoomilinssit on parempia, koska sit ei tarvitse koko ajan vaihdella sitä linssiä siinä kamerassa, niin kuin jos olisi useampi prime-linssi. No, sä et ole täysin väärässä, koska zoomilinssin käytännöllisyys, kätevyys on täysin faktaa, mutta se ei ole niinkään yksinkertaista. Prime-linsseillä on puolensa. Ne on käytännössä aina pienempi kuin zoomilinssit, koska siihen tarvitaan vain yksinkertaisesti vähemmän liikkuvia osia ja vähemmän lasia. Prime-linssit on myös nopeampi, eli niiden maksimiaukko on suurempi käytännössä aina kuin zoomilinsseillä. Ja myöskin prime-linssien kuvanlaatu on tosi usein parempi tai ainakin halvemmalla parempi kuin zoomilinssit. On olemassa zoomeja, mitkä kykenee suhteellisen nopeisiin aukkoihin, kuten f2.8. Näitä kutsutaan nopeiksi zoomeiksi, mutta ne aika usein, etenkin jos sä haluat hyvää kuvanlaatua, on tosi kalliita. Ja näiden asioiden takia mä suosittelen sitä, että kaikki kokeilee, tai oikeastaan kaikkien siihen normaaliin kittiin kuuluisi molempia, koska molemmille on käyttökohteensa. Kiitos kun katsoit, jos tykkäsit, niin hyvä juttu. Nähdään ensi kerralla.